hyvä maanantaipäivä. Joo, täällä ollaan nyt samalla työmaalla missä Danni, niin mä ajan Elkin kanssa. Mun Buffalo on vielä tuolla hallissa, eli parkissa ei ole vielä käytössä, eli meillä ei ollut nyt paikkoja minne se veis, ja nyt mä ajan tuolla pikkukoneella, kun tässä on nämä kantava tela, tai siis semmonen telitela, kaivurin tela on tässä käytössä. Ja mä ajan tuolla nyt, perällä on harvennus, mikä mä aloitin tuossa aamulla, mutta nyt mä tulin tänne vähän eteenpäin, niin tulin täällä on tänne hakkamassa yhtä pehmeä alue on tää männikko, niin kokeillaan nyt, että miten se onnistuu. Eli mä oon nyt vedän tää ensimmäinen kuorma tässä, niin katsotaan jaa, tässä nousee kaikenlaista oksia niinku mukaan, niin se on vähän normaalia tässä. Joo, se käytää tuossa uralla, laittaa noita rissuja paljon, mutta katsotaan joutuuko sitten keskeltä, mutta täällä on tää joku pikku aukko tässä, ei reunalla, reunamettä pitää saada nurin. Niin olen nyt. Joo, viime viikolla mä olin tuolla edellisessä paikassa ja silloin oli lunta ulkona. Oli lunta ja mutta nyt on todennäköisesti nyt on kevät, että ei enää lunta. Toivottavasti ei enää. Mutta en mä usko, että kyllä ne lupailee jotain lähellä plus 20, niin mukava ilma tulee. Jopa työskentelemme T-paidassa, että tää on ihan kiva. Tossa viime viikolla perjantaina minä olin vähän huolto oli tossa hallissa. Kiristin telat vähän tuolle Buffalolle niin valmiiksi seuraavaa paikkaa varten, niin katsotaan nyt missä on seuraava mettä, kun en tiedä vielä. Että toivottavasti nyt paranee tää kelli ja maa kuivuu, niin sitten meillä olisi avohakut vielä edessä. Että. Eli kyllä noita työmaita on sitten jonkin verran nyt alkuun. Mutta kaikkea muuta tässä on sitten välissä ja joo, mutta nyt mä huomasin tuolla pikkukoneella, eli Elkillä on helppo ajaa noita harvennuksia on helppo ajaa, mutta taas on tää haapa, mikä mä en tykkää, että se on 3 metristä täällä, niin sitä on helvetisti tuolla toisella puolella, niin se on semmonen puulaji, mikä mä en oikein tykkää siitä. Että ja varsinkin nyt mulla ei taida olla tässä mikään jatkoperä. Tai onks täällä jatkoperä, en tiedä yhtään, eikä ei ole. Ei kahta nippua voi saada, mutta onneksi ei oo paljon puita ajettavaksi tuolla, niin se vielä helpottaa. Siellä on toinen varasto, mikä mä aloitin tossa aamulla. Aamulla joo. Sillä lailla, mutta mä avasin tänne yhden ohjelman, jolta on harvennusohjelma avattu, mutta en oo vielä aukkoa avannut. Kun tässä on ollut joku aikaisemmin mä oon puhunut, tässä on ollut toi modemin kanssa jotain ongelmaa, niin tai ei saa. Jos on huono kenttä täällä päin, niin täälläkin on puhelimeen vähän ollut katkenut puheluja, kun äsken juttelin puhelimessa, niin no tossa Danin kanssa juteltiin
äsken, mutta mä olin eri paikassa siellä korkealla, niin siellä kyllä signaali on. Mut sit täällä, missä nyt Dani hakkaa, niin ei ole. Ja tää on sitä kuvaa minun kamerasta nyt näkökulmasta, miten tää on niinku hakattu, niin todennäköisesti Dani teki jonkunlainen video tästä. Ja nyt tulee video teille täältä minun näkökulmastani. Ja tuossa näemme kohta pian Dani on tuolla vieressä. Niin mä menen niinku testinä nyt tänne, niin katsotaan, että miten tää kestää. Niin todennäköisesti mä voisin ajaa ekaksi tää aukko, eli kohta mä yritän avaa ton kartaohjelma. Haetaan ekaksi tää aukko. Todennäköisesti ajan se ekaksi ennen kuin tekis mitään, koska saadaan sen nopeasti pois. Ja kun niinku huomaat, että tää olis sut niinku talvi talvelle, mutta on hyvin ojat on tehty, hyvin isoja ojia on oitettu ihan hyvin, että pitäis kestää kyllä. Ja joo, muistaakseni Dani sanoi, että täällä on sitä toista tukia, mutta tää on taas tää selu. Selu tuki todennäköisesti on taas, joo. Selu tuki on täälläkin, joten aika helppoa ajaa. Eihän mun tarvi muuta kuota vaikka kaikki kyytiin vaan. Joo. Ei mitään, mutta sit mäntytukki tulee erikseen. Sitä on jonkun verran. Mä vein yhden kuorman, niin kun huomasin, että äsken purkasin ton. Ja joo, ei oikeasti nyt viime aikoina en oikein kerennyt mitään kuvata, kun ei ollut mitään kuvattavaa. Mutta tässä nyt hyvä paikka, hyvä aukko. Niin tosta toi Dani ajaa, niin mä pääsin ohi vähän. Ja tossa saa sit hakattua. Tai mitä se sitten laittaa? Varmaan se yrittää soittaa mulle tai jotain. Tai sit laittaa viesti. Joo. Se kirjoittaa. Morjestetaan. Näkee. En tiedä, se yritti tota laittaa. Aha, Dani vastaa. Terve Dani. Miten menee siellä? Se on pehmeä. Okei. Okay. Joo, en tiedä. Joo, tossa mä just sanoin kameralle, että samaa, että mä meinasin, että suunnittelen ajaa tää paikkaa kokonaan niinku heti. Että mun ei tarvi mennä tonne mitään harvennukselle enää, kun mä voin täällä ajana loput. Niin saadaan tän kuntoon sitten. Sit ei tarvi, jos tarvi keskeyttää, sä voit keskeyttää sitten. Sillä pohjalta. Joo. Niin se täällä oli toi. Niin selutuki täälläkin on. Selutuki mä äsken katson, joo. Joo joo, on oma pino. Mä tein äsken tota oma pino. Okei. Okay. Hyvä. No miten onnistui se kuvaus siellä? Saitko sen kunto? Joo. Joo, tossa mun kamera on nyt toimii. Eli toistaiseksi nyt toimii, en tiedä. Jos se yli kuumene nyt, se varmasti kohta sammuu taas. Että joo, ei se mitään. Joo, tässä vaan. Niin.
ja sit tota, mä en tiedä, ei se kai vaikuttaa mitenkään siihen. Kato, ulkona on viileä, mutta miten se nyt kuumenee? Tai en tiedä. Mä voin kokeilla se powerbankin kanssa, että saa lisätehoa sillä. Mä voin sitten huomata sen, kun hommaa, niin mä voin testata sen, miten se kestää. Kestääkö se sitten kuvata kokonaan vai joutuuko sitten? Joo, tota, mä en oo avannut tän karttaohjelman tässä. Mä yritin katsottaa, jos mä avaan tän päätehakku lukee tässä. Okei. 1,3 hehtaarinen. Arvio alle 300 motti. Niin, mutta tää ei niinku nyt. Ja tää kestää. Täällä on taas tää modemi vähän sekoilu. Joo. Katsotaan mitä tää kertoo. Ollaanko oikeassa paikassa? Olemme, joo. Varasta paikka kakkonen. Joo. Tämmönen, ja otetaan tää piirturi pois. Ei piirtää ihan turhaan. Mä en tiedä, äsken mä yritin piirtää, mutta tää kun laittaa piirturi, se piirtää koko uraa niinku itsestään. En tiedä mikä sekoilu on nyt tää ohjelma. Joo, tällainen pikku kuvio tässä meillä. Danin kanssa tällä yritetään saada pehmeä paikka pois. Ja sit karkuun nopeasti talta pois, eiks niin? Karkuun nopeasti, ei tuu yllätyksi. Aha, okei. Okay. No, kaikki kelpaa. Kaikki kelpaa. Melkein, joo. No. Friikkipaikkoja täällä on. Aina niitä on välillä ollut. Niin, niin. Joo, porukka on vähän ollut vähän jännää. Ei oo videoita ollut meillä. Meillä oli vähän semmonen haastava tilanne. Lumi ja vettä ja kaikkia esteitä ja lommaa ja... No. Toi tuntuu, että toi loma ei oo mitenkään pelastanut tilanteen, että yhtä sama tilanne lomakin jälkeen, että... No, mutta meille sehän on kiva lomaa. Kato, lomalla ollaan. Ei enää kuukauden verran tai puolitoista kuukautta, niin se alkaa kesäloma, niin sit se on pitkä loma. Joo. Mut ei mitään tota... Tällaista pätkää tällä kertaa teille katsojille, niin tota... Kuvataan jotain mielenkiintoista nyt jatkossa. Katsotaan mitä tästä saa aikaiseksi. Niin tota... Eihän muuta kuin palataan seuraavalla videolla. Moi moi!